Hieman puskee sivulle päin tuonne ulkokurvin puolelle ja siellä ollaan melkein kohta vanhassa hihtikuilusta, mutta ei, kyllä se vauhti pistää. Ja radalla yksi lähtöpaikalla Susukillaan Ville Järvinen Jyväskylästä. Ja näin lähtölupa on saatu ja silloin titteri puree kiinni ja menoseku alkaa siitä. Ei aina päästä sinne välitasaatteelle. Taitaa siinä hieman voima loppua kesken, mutta